Ekaksi käydään tosiaan läpi edellisen kierroksen tulokset ja mun veikkaukset, eli jos haluat nähdä mun uudet valinnat, skippaa vaan siihen kohtaan videossa. Tässä tosissaan näkyy vielä, mitä mä valitsin pikemeissä viime kierroksella, ja näkyy, niin 5 piti saada oikein, jotta pääsee eteenpäin, ja mulla on tasan 5 oikein. Tailu pelasi todella hyvin, se pelasi vielä paremmin kuin mitä mä ootin, joten mä oon tosi tyytyväinen, että mä valitsin sen tähän, vaikka he eivät sitten loppujen lopuksi päässytkään. Heillä oli 3 peliä peräkkäin, mistä oli mahdollisuus voitolla päästä jatkoon, mutta otti sitten silti joka best of 3:ssa turpaa. Huomioittakoon Tailusta vielä, että tää oli kuitenkin heidän ensimmäinen turnaus LANissa tuolla uudella kokoonpanolla, joten siihen mielessä vielä meni todella lupaavasti. G2:stahan mä sanoinkin, että on tosi ylpeä, jos he pääsevät jatkoon, ja niin he pääsivät. Jälkikäteen ajateltuna vähän harmittaa, että en laittanut heitä jatkoon, mutta se oli todella iso riski, joten en sen takia sitä sitten tehnyt. Olisi pitänyt vaihtaa ensin NRG toistepäin ehdottomasti, koska NRG oli paljon tasaisempi joukkue ollut ylipäätänsäkin. Ensin välillä lämpenee vähän hitaasti, ja niihin siinä sitten tuli Renegadesilta turpaa, joka pelasi ihan sika hyvin. Se oli ehkä todella iso yllättäjä Renegadesi tässä. Isoin pettymys oli totta kai Fnatic, joka ykkössiidinä silti otti turpaan kaikissa otteluissa paitsi yhdessä, voitti ainoastaan yhden ottelun selkäseinää vasten Greyhoundia vastaan. Ja no, onneksi Greyhound sitten hävisi kaikki pelinsä, jotta saatiin säilytettyä toi mun pick'em chanceit. Vegas Squadron oli todella iso riski itseltä valita, koska heidän pelejä näkee niin harvoin. Mutta se oli silti on ihan tyytyväinen, että valitsi heidät ja pelasi todella vahvasti. Pistivät Nipillekin todella hyvin kampoihin esimerkiksi. Nip sitten loppujen lopuksi voitti ne ja pääsi onneksi jatkoon. Ja samoin Cloud9 viimeisellä kierroksella. Eli he pelastivat mun pikemmit näin sanotusti. Siitä tuli ihan hyvä, hyvä mieli. Joo, mennään vasta saman tien asiaan. Tässä meidän 16 joukkuetta: Astralis, Liquid, Navi, Nibir, FaZe, NRG, Big, Enze, Renegades, Vitality, Ninjasin Pyjamas, Hellraisers, Cloud9, G2, Avantgarde ja Complexity. Joukkuetta löytyy tästä yläriviltä ränkkäysjärjestyksessä, eli Astralis on ykkössiidi ja sitten Complexity äänestettiin 16 huonoimmaksi joukkueeksi. Tosissaan, Astralishan on hallitseva maailmanmestari ja kyllä mä oon aika varma, että he tulee myös pärjäämään tässäkin turnauksessa. Sen jälkeen pitäisi valita 7 joukkuetta, jotka pääsee jatkoon. Jätetään tää 0-3 tilanne viimeiseksi. Eli mä oon aika varma, että Liquid tulee pärjäämään. He kuitenkin voitti viime turnauksen juuri Astralista vastaan. Studio K vaihdettiin Takon kanssa päittäin Mibir-joukkueen kanssa. Ja Mibirissä on nyt täysin brasilialainen kokoonpano jälleen kerran. Tarik lähti kanssa pois ja nykyään siellä pelaa Phelps. Eli he palasi takaisin 2016 kokoonpanonsa, millä he voittivat oliko 5 turnausta peräkkäin putkeen. Se oli aika kova saavutus silloin. Saa nähdä, miten joukkueet tällä uudella kokoonpanolla tulee pärjäämään tänä vuonna. Navissa on edelleen Simple. Siellä on ollut todella paljon draamaa nytte. Joukkueen kapteeni ja IGL Suus on väittänyt, että ei usko enää pärjäävänsä huipputasolla ja että joukkue lähtee tähän majoriin ihan normiturnaukseen. Eli ei pidä sitä mitään spesiaalina eikä harjoitellut yhtään enempää. Voi olla, että on vaan haettu vähän huomioon draamaa tähän joukkueeseen tai sitten siellä on oikeasti tosi isoja ongelmia taustalla. Kyllä mä silti uskon, että pääsee jatkoon, siellä on kuitenkin sen verran kovia nimiä. Seuraavaksi Mibir ja FaZe Clan. Mibir, kyllä mä uskon, että pääsee myös uudella kokoonpanolla jatkoon. Sen jälkeen FaZe, siellä pelaa nykyään Gambit-joukkueesta Adren. Kärgen potkittiin tossa syksyllä ulos sen jälkeen, kun joukkue menetti luoton hänen kollaamiseen. Eli nyt Niko toimii IGL:nä. Hänhän on aikaisemmin toiminut myös esimerkiksi Mousesportsissa. Toi myös IGL:nä avikkana ja teki siinä joukkueessa periaatteessa aivan kaiken. Sieltä löytyy sen verran paljon tulivoimaa, että kyllä 3 viimeistään vikalla kierroksella uskon irtoon ne 3 voittoa. Nyt sit tullaan jännään paikkaa. Sen jälkeen seuraavat 5 joukkuetta sanoisin on todella tiukkoja. Bigissähän pelaa nykyään Turkin ihmeen Santares, tuli sinne Smuujan tilalle. Eli en osaa itse suoraan sanoa, kuka siellä pelaa nykyään avikalla, tai ainakin Santares tuo lisää tulivoimaa joukkueeseen. Mutta se, että osaako he pelaa yhteen todella hyvin, on sitten taas toinen kysymys. NRG selvisi 3 voitolla peräkkäin viime kierroksesta, joten mä oon aika vahva, että he pärjää vielä tälläkin hetkellä. Nyt sit tullaan tosi vaikean paikan tilalle. Renegades pelasi todella hyvin viime kierroksen. Se oikeasti yllätti, kuinka kova niiden nykyinen lineuppi on. Sen jälkeen on Enze, kehen mä luotan todella vahvasti, että heillä on mahdollisuudet kyllä pudotuspeleihin, jos he vaan jatkaa kovaa tasoa. Ja 3. joukkue, kenen kanssa joudutaan nyt valita, on Ninjasin Pyjamas. Mun tekisi todella paljon mieli jättää Renegades, ottaa Enze ja Nip, koska ne on mun lempijoukkueita, mutta silti mä haluan totta kai miettiä tätä ihan loogiseltakin kannalta. Voidaanko me luottaa Nippiin vielä? Ne ei näyttänyt kauhean lupaavilta, mutta se alkoi sitten loppujen lopuksi peli sujumaan sitten loppukierroksilla. Että onkohan se nyt sitten lähtee tälle viikolle paremmassa vaiheessa, vai pitäisikö silti nostaa joku Bigin tapainen joukkue täältä?
Kyllä mä haluan uskoa, että ensi pääsee jatkoon. Nyt on sit Renegades vai NiP. Ai vitsi, tää on paha. Koska kuitenkin me halutaan, että me saadaan se PKM-kolikko sieltä. Mä en halua pelkästään tehdä tätä voiton takia. Jätetäänkö me sit NiP ulkopuolelle? Kyllä mä sanon, että 3 best of 3 on kuitenkin todella kova. Kova paikka Renegadesillä. Kyllä me tehdään näin. Me nostetaan NiP siihen. Astralis pääsee 3-0. Niillä on kuitenkin ykkösiidi, joten mä luotan vahvasti siihen, että ei tule samaa tapahtu kuin Fnaticille viime kierroksella, vaan että he oikeasti sitten saa ensimmäiselle kierrokselle helpon vastusta, eli Complexity, ja sitten saa seuraavalle ja kolmannelle kierrokselle niin myös helpot, ja on todella hyvät mahdollisuudet päästä suoraan eteenpäin. Mä uskon he mappuuliin noissa Best of 1 peleissä. Joku NiP tai sitten ensi voi olla todella riski feikata 3-0 ensimmäisellä kierroksella, koska ne on ne Best of 1 pelit todella vaihteet. Tulee olemaan tässä vaiheessa, että se tulee ihan siihen karttaa kiinni. Complexitissahan pelaa tällä hetkellä Nothing. Se on siellä heillä standinina. En muista minkä pelaajan takia hän joutui sinne. Oliko siinä, että tulee joku pelaajavaihdos, jonka takia he vaatii, että Nothing tulee tuuraamaan tämän Majorin ajaksi. Mutta he on viikana siirinä, niin kuin tässä näkyy. Ja ei ole kauhean isoin luotto heille kyllä tässä vaiheessa vielä. Ja Astralis 3-0, tää voi olla tyhmä valinta, he saattaa hävitä sen yhden Best of 1 kuitenkin. Liquid, Navi, Mibir, FaZe, nää on tosi vahvoja, mut tässä saattaa olla nähty niin vähän muuta joukkueita tässä, Liquid ja Navi lukuun ottamatta. Niin Mibir, FaZe, Energy saattaa olla pettymys, mutta toivotan totta kai parasta. Sitten Ense, NiP on nyt 3-2 tuloksella mun veikkaus, että läpi. Nää tulee olemaan todella vaikeat pelejä Enselle ja NiPille, koska tää joukkue tulee olemaan niin tasaisia tässä vaiheessa. Mun tekis tosi paljon mieli, jos mä voisin ottaa vielä yhden lisää, niin mä lisäisin Renegades sitten tänne alariville. Mut en mä uskalla kyllä tässä vaiheessa enää muokata näitä. Kysymys nyt kuuluu, että tuodetaanko me, että Renegades pärjää myös näin kovia joukkueita vastaan. Toisaalta Energy ei ole minoreista asti hävinnyt yhtään karttaa. Eli onko heillä nyt 15 kartan voitto putkitaan jotain aivan käsittämätöntä. Yksi näistä joukkueista menee 3-0 myös. Mä veikkaan, että se on Liquid ja Astralis, koska he tulee kuitenkin olemaan todella helpot vastustajat. Sen jälkeen 3-1 tuloksella nämä 3 joukkuetta ja 3-2, niin Energy, Ense, NiP. Ja vaikka Nothing on siellä keulakuvana myymässä paitoja ja tarroja, niin en jaksa uskoa Complexityn menoa. Näillä mennään. Ja ne on nyt lukittu sitten siihen. Ensi viikolla olisi vielä tulossa nämä mun pudotuspeli, miten ne tulee menemään. En tule joka kierroksesta joka päivä tekemään luonnollisesti videota, joten jos haluat seurata näitä, että mitä mä valitsen sit puolivälierien jälkeen, niin seuratkaa Twitterissä @miikom. Eikä siinä sitten muuta kuin seuraava video pariin. Twitterissä pystyy livenä seuraamaan, mitä mä veikkaan jokaiselle kierrokselle pelien päättyvän. Kiitos ja moi moi!